ton muutoksen. Sitten voisi niille kuvitella vaan, että tää olisi niinku valmis. Ja sit jos ne haluaisi vielä valita. Minä olisin parempi laumanjohtaja. Minun pitää olla laumanjohtaja, koska minut kaivattiin varsina laumasta. Äänestetäänkö? Selvä. Mä katson. No mä menen kapun puolelle. Mä tietenkin valitsen kapun. Mä voisin ottaa Aleksin. Mä valitsen tietenkin Aleksin. Se on ihana. Näetkö? Mulla on enemmän. No vielä. Kohta ei oo enää. Mä menen kyllä kapun puolelle. No mä otan tietenkin kapusen. No mä otan kyllä kapun vaikka. No minä olen sen verran tämmönen, että minä menen tänne. No niin. Kuvalle puolelle mä menen. Menen kapun puolelle. Oppaa. Mä oon nyt ainakin mun iskän kanssa samoina. Tulethan sinä tänne, prinsessani. Sun on pakko tulla tänne. Läikkää, tuu tänne. Tyttö, tänne. Okei, isi. Niin, lasketaan tulokset. Minulla on 6. Minulla on 8. Me emme ole liittymässä sinun alkeelliseen laumaasi. Me perustamme oman. Mennään. Jäädään laumapiirin tähän yöksi. Alkaa tulla aika pimeä. Mä en saa untaa. Kaikki muutkin nukkuu jo. Mä menen kävelyllä. Tuossa on jälkiä. Mä seuraan niitä. Mut eka mun pitää sanoa jollekin orille, että nyt se johtaa laumaa hetken. Sano vaan! Joo! Vahdita laumaa nyt, koska Lilja on lähtenyt johonkin. Okei. Mihin siellä lähdit hiippailemaan? No kun mä vaan... En mä saanut untaa. Herätä minut, jos et saa unta. No mitä se olisi auttanut? Mä oisin voinut tulla mukaan, jos vaikka noi olisi tullut noi pahat, olisi tullut vaikka tänne. Ketkä pahat? No noi toiset. Ai Aleksin lauma. Lähetä partio. Selvä. Te 2, menkää tonne siellä Itäsiivessä. No kuitenkin, siellä on tunkeilijoita. Menkää, tuokaa ne tänne. Selvä. Okei. Siellä ne on. Niin onkin, mennä ottaa kiinni. Uljas, toimme tämän lauman johtajan puheillesi. Mitä asiaa? Teiltä liittyä laumaamme. Miksi? Niinhän se main menee yllilaumoissa. Haisit aivan kaksijalkaiselta. Meidän tallipalo. No, on sitäkin tärkeämpää liittyä laumaamme. Selvä. Puhun laumaan kanssa. Hyvä. Tulkaa juttusilleni auringon nousuun mennessä. Mä valitsen tän. Mä kyllä oikeesti haluun tonne Aleksin puolelle. Mä menen tänne. Tälle puolelle. Missä Lilja? No missä viitaa se Lilja nyt on? Mä käyn nyt. Ai moi! Reviirillä on tunkeilijoita. Pitää mennä heti ilmoittamaan Uljakselle. Uljas! Reviirillä on tunkeilijoita. Yeah. Kuka tämän lauman johtaja on? Minä. Te olette meidän lauman alueella.
Teidän pitää poistua tai tulla laumaamme. Anteeksi. Mitä? Olette meidän reviirillä. Teidän pitää... Ette saa poistua. Teidän pitää... Kuulette nyt laumaamme. No, tuokaa se laumajohtaja tänne. Itse tulette. Ah. Mitä nyt, Kapu? Liitymme toiseen laumaan.